Tämä on aukkoja, kuten Tämä on kertomus kansalaisista, joiden ruokaympyrässä on aukkoja, kuten valtion taloudessa. Onpas siinä yksinäisen näköinen makkara. Siis tämähän on ihan laatumakkara. Tämmöisiä meikä on vetänyt. Eikö teille ole kerrottu, että suomalaisen kuuluu syödä viikossa puoli päivässä? Eikö teille ole kukaan kertonut, että suomalaisen kuuluu syödä päivässä puoli kiloa kasviksia? No siis kertonut. Mä oon syönyt makkaraa niin kauan kuin jaksan muistaa. No. Tästä voi laiskempikin mies kaataa suoraan grillille. Mitäs tästä opimme? Findus on helppoa suoraan. Ei kun reippaammin. Findus on helppoa suoraan pakkasesta. Ja se on jääkylmä totuus. Findus-vihannekset grilliin ja uuniin löydät pakastealtaasta.